Joo, no tervetuloa takaisin. Unohtui vähän tuo kuvaus, kun ei sitä paljon mennyt, mutta kuitenkin, niin mietin vielä tämän kolmannen tuon episodin ja sitten me luultavasti laitan YouTubeen nämä videot ja sitten me rupean pelaamaan Amnesia Dark Descent. By the way, niin kuin Els, että siinä on jutka, että jos me ei tiedä, että toimii, kun se meidän rekordamisvälineet siinä Amnesiaan kunnolla. Niin, no kyllä se toimii. Niin ajattelin sitä, että jos mun kannattaa vähän muutakin tuota takkaa, sehän on ihan asia täällä takana. Mitä takaa? Täällä. Eli tulee yö, että... Eipä se haittaa, koska me emme sinne luolla, niin pitä siellä se yö. On vaan hiljaa, voit ite pelata. Mitä en ole niin sanonut, mutta en ole vaan. En ole menossa minnekään. Menossa ensin tänne. En. Tänne. Olisi tämmössä bovi ottaa mukaan, niin olisi voinut rääsikin noita vihomia. Että torpaa kiinni, että tuu homma. Mä oonhan sinä sanot tälle toiselle tilaajille. Ei, kun siis tuolla Petteri jo vaarille sano, äläkkää missään nimessä tilata sun kanaa. Koska oli vähän sellaista, mitä sen sanottuna toisen kanavan huonoa mainostusta. Ihan samaa. Kuulu se, joku meidän juuru vai ne sallin. Jos sä olisit nyt hiljaa. Leipä on pahaa, sitä se on höpeetä yhtä. Missä? Siikohan se siihen. Sitten minä vähän... Mä sanon, että sieltä jossakin minun kodin lähellä saattaa sitten, on varma. Mutta kun se ei tullut niitä koitti käydä, niin se ei ole vielä... Miten se sanottaa? Niin on kyllä käymässä nää sit jos... Kuka noin ei oo, kuka noin... Mä sanon sitä, että on Sanna, mutta minä ainakin... Jotakin muista. Se niin, niin. Sitä piti sanoa, että se on kyllä vielä rakkautta, niin sieltä saattaa niitä uuden oppilaita ja yksikin löytyy. Sieltä kannattaisi käydä. Joo, joo, kyllä ne on käynyt. Nyt löytyy kyllä jotain iso paikka, että tuota... Toivottavasti myös sitten tänne puolelle. Minulla oli paketti mukana.